Hei kaikille! Minä olen Someleontti eli Sanja Saarinen ja nyt näytän kuinka voit tehdä luonnoksia Facebook-sivullesi. Eli luonnokset on käteviä siinä vaiheessa kun sulla on esimerkiksi teksti mietittynä, mutta kuva vielä puuttuu tai sitten muuten haluat muokata julkaisua vielä jossain välissä lisää. Niin ihan samalla tavalla kuin tekisit normaalin Facebook-julkaisun, niin Laita tähän kuvan, sitten laita tekstin, minkä haluat laittaa, oikeat hashtagit, mahdollisesti sijainnin ja nythän normaalisti tästä julkaisen nappulasta tämä julkaistaan, mutta nyt kun me halutaan tehdä luonnos, niin me otetaankin täältä, että tallennella luonnos. Ja tämä on semmoinen toiminto, mikä tallentaa tämän luonnoksen elementin tänne ää, sivulle, mutta se ei vielä julkaise sitä. Ja nyt sitten sä pääset käsiksi tähän luonnokseen sitä kautta, että ihan tähän aikajanan yläreunaan muodostuu tämä luonnoskohta. Silloin kun sä olet kyseisen yrityssivun ylläpitäjä tai editoija, niin sä näet tämän näkymän, ulkopuolisille tämä ei näy. Ja tästä kohdasta klikkaamalla näytä luonnokset, niin pääset katsomaan niitä tehtyjä luonnoksia. Ja sitten luonnosta klikkaamalla saat sitten sen esikatselun, miltä se näyttää. Tältä se näyttäisi tuossa aikajanalla. Ja mikäli jotain tarvitsee vielä muokata, niin sitten täältä joko muokkaa-nappi tai sitten täältä oikeasta yläreunasta muokkaa julkaisua kohta, niin sillä pääset sitten muokkaamaan tätä yläosan tekstiä. Ja tästä pystyt nopeasti myös julkaisemaan tai ajastamaan tämän julkaisun, jos niin haluat tehdä. Mut toinen paikka, mistä tänne pääsee, niin jos mennään takaisin tänne aikajanalle, niin tämä, tämä oli se ensimmäinen kohta, mutta toinen on tämä julkaisutyökalut välilehti. Niin tämä näyttää ensimmäisenä kaikki julkaistut julkaisut. Ajastetut julkaisut valikon alle tulee sitten sellaiset julkaisut, mitkä on menossa jakoon tiettynä ajankohtana. Ja luonnokset tulee tässä luonnokset kohdassa esiin. Eli täältä pääset myös sitten muokkaamaan tätä luonnosta vielä, jos haluat tai tarkastelemaan sen tietoja. Ja jos haluat julkaista sen nopeasti tästä listasta, niin ruksi ruutuun ja tästä toiminnot kohdasta julkaise. Tai jos haluat sen säästää tiettyyn ajankohtaan, niin tuosta ajasta. Noin. Toivottavasti tästä videosta oli apua. Lisää vinkkejä Facebookin käytöstä ja muutenkin somemarkkinoinnista löydät www.someleontti.fi blogi. Oikein mukavaa jatkaa sulle. Moi!